lunta sataa. Ei ole paljon. No niin, terve. Hyvää lauantaipäivää. Ihan rehellisesti yrittäis vaikka kävellä vielä näin roskapussiin. No vaikka täällä ihmeitä on. Täällä torpassa tapahtunut eilen kaupungissa. Tänään ei ole tapahtunut senkään verran. Minä olen väsynyt. Mutta kyllä se siitä, kun rupeaa kevät aurinko enemmän paistamaan. Ei minulla mitään sen kummempaa asiaa ollut teille, mutta tuli vaan toivottamaan hyvää viikonloppua. Saana ehkä lämmittää vielä tässä myöhemmin. Aamulla oli pakkasta, kun ennen päivän valkenemista jättää. Mitä sitä joku 6-17? Vai vähän enemmänkin. Nyt on laastunut päivän aikana. Kyllä ennen 9. Kello on nyt jotain. Onko se jotain 12:30? No 12:30 tässä. Kyllähän tää on tämmöstä könkkäämistä. Tuosta näkyy, miten ne jalat kävelee eri suuntaan. Tämmönen se on kyllä ollut jo useamman vuoden tää kävely asento. Haro ottaa kuin mikäänkin. Joo, ei kyllä. Tää pitemmälle tarvii lähteä. Mitä sitten nyt näy? Tää on se halvempi vilttihuppari. Tää on tämmösiä täynnä tää koko etupuoli. Nyt ei näy, kun sattaa lunta, mutta ilmeisesti kissan tassut on kynnet on tehnyt. Tää on minulla nyt ollut reilun viikon päällä. Sieltä reilun viikko sitten torstaina kävi siellä Mikkelissä. Naprapaatikolaisesti piltein mulla. Ihan sen takia ostin tää nyt tänään. Jälleen kerran, että ei sitä halvalla saa sitä hyvää. Tää oli mulla jo tiesokkiin ja arvattavissa, että ei näin tiedä oikein mitään. Mutta piti tää kokeilla. Niitä on pitänyt niitä aikaisempia, mitkä on ihan jollain merkillä myyä. Ja hintaakin on tosin kyllä paljon enemmän. Niin molempia on pitänyt jo sitä harmaatakin parisen viikkoa. Ja punaa. Musta ruudullinen on käynyt pesukonnassakin, niin ei niissä yhtään tullut tämmösiä, niin tässä on tullut jo viikon kautta. Mutta ei se mitään. Uuni on lämpimässä sisällä. Katsotaan, ne uuni on jo lämmitetty. Sieltä hönkä nousuu piipun päästä.
Merri kahtelee sieltä ikkunasta. Merri kahtelee. Tässä piti loppuviikosta nyt tapahtua taas vähän enemmän tässä. Mutta vähän tapahtunut. On pitänyt kahdena loppuviikkona tapahtua asioita. Ei nyt vaan ei etene homma. Enpä kerro teille tässä vaiheessa vielä enempää. Ei oo järin kirkas aurinko. Korppi. En oo kyllä korpi ääntä kuullut tässä paikalla. Siellä rannassa on, missä se rantassa on, niin siellä on korppia koko ajan huutaa. Raakkuu koko ajan saamassa kesä. Joo, ihan hyvä, kun sä tuonkin nyt taas kuntoon. Ei voi enää öljy, venttiilikupan tiivistäjiä. Moottori ennätti suoratien vaihetta ja reikä hitsattu piiloi. Kyllä tuo auto on semmonen, että on kyllä männyt pienellä remontilla. Hyvänä aikaisen. Rumahan se on kuin mikään ruostekukkaa vähän siellä täällä lommojen armo, mutta kyllä kuljettaa mukavasti paikasta tuossa. Niin viime keväänä oli nuo koiranluut meni etten, niin onko se rupesiko lahtelemaan. Tämä on minulla ollut 2019 lähtien tämä auto, niin onko täällä kohta 5 vuotta. Silloin vaihoi heti jarrupalat ja jarrulevyt eteen, kun se tuli, kun se täristi jarrut tässä. Ja startti on purkaa multa katettu 25 €. Nyt tuli öljyvaihto ja suoratiin. Niin ne koiran luot silloin aikaisemmin. Venttiilikopan tiivistäjiä. Onkohan siihen mitään muuta tehty? Sitten on hitseltu vähän paikkoja. No, vähän ja vähän joka katsastuksia aina jokunen, mutta nyt on pieniä reikiä, sanoo vielä, että hitserit semmosia tulitikkurasian kokoisia vähän vajia, 2 kappaletta. Että eipä ole syytä vaihdella auto 450 vai 500, kun minä sen maksan tästä. Se on silloin just leimattu. Mutta vuosi kerralla. Mutta tämmöistä lauantaita ja eipä ihmeitä paljon. Vähän enpä sitten lähtee vaikka saunaan lämmittämään. Sauna on rummautta. Hyvää lauantain jatkoa ja huomenna sunnuntain jatkoa ja viikonloppuun. Ja vähän taas tässä jotain tähellistä tulloa etten. Niitä juttuja sitten. Mutta eihän sinne. Kahdella. Eikö morjesta?